alkuiltaan jokaiselle. Joo, se olisi tuo yksi työpäivä takanakin ja tälleen. Tässä loppuilta vaan ihan rennosti vaan kotona ja kahvia juoda. Vielä yksi kuppi ja nyt kahvi menee ja illalla ilmalla on saunakin ja tälleen. Sitten Insta hoitana tänään ja tälleen. Mutta palata videoiden iäriä ja minä toivotan kaikille oikein mukavaa alkuiltaa. Pikku morjens!